Ai edelleen. Onko se toi kohta? Saatko tosta puristettua? Siis pistä tonne toi maisema. Onko siinä kaikki niinku kondit? En minä tiedä. Ota hetki, mä testaan vähän. Au! Se on samanlaista kuin mulle. Porukka niin nätisti ylös. Joo. Ei saa hyvää laumata. Tuore päin. Joo, nyt on kunnon kamerakin mukana, niin nää... Tehdään kuusi oikein. Ei vielä lähtenyt ainakaan. Ei lähtenyt ylös. Niin. Täytyy ottaa vähän. More power. More power. Joo. Vielä kaadu kuusi. Näköjään. Viimeksi sinne puuhun lenti se yksi. Niin. Se oli tuo puu. Onko se just tuo? Joo. Tuleeko se mihin? Tuleeko se mihin? Ei se haittaa. Aika pakkausherkkäinen. Vähän kiikkerältä näyttää. Ei Ei ottanut.